Ladies and gentlemen, welcome to Paris at Charles de Gaulle Airport. It is 10:20 p.m. local time. You may now deactivate flight mode. Please keep your seatbelt fastened until the okay, eli mä just laskeuduin Pariisiin. Olen tässä matkalla Barcelonasta kotia ja mulla on tässä semmoinen 8-9 tunnin välilasku. Ja mä ajattelin käyttää sen hyödyksi sillä, että mä tässä kentällä kuitenkaan saan nukuttua, niin mä lähden käymään Pariisissa. Eli 8 tuntia aikaa, silloin pitää olla 8 tunnin päästä takaisin kentällä. En ole siis koskaan ollut Pariisissa, enkä tiedä yhtään, että tai mä oon nyt selvä, että miten täällä kuljetaan, mutta mulla ei ole yhtään kokemusta tästä kaupungista, niin vähän jännittää, että kuinka tässä tulee käymään. Noniin. Mä ehdin vähän ajoissakin jo tähän näin ostamaan lippua. Kello ei oo ihan vielä 11 ja 8 yli lähtee ensimmäinen juna. Tuonne kaupunkiin päin meneminen vaikuttaa olevan melko helppoa. Takaisinpäin tuleminen ei välttämättä niinkään. Täältä menee yksi juna sinne ja sitten mulla on siis tavoitteena mennä Eiffeltorniin katsomaan. Niin mun tarvii tehdä yksi vaihto sitten vielä metroon. Nää junat ei kulje keskellä yötä, joten täytyy keksiä joku toinen keino tulla takaisin. Oikeesti tossa 9:30 jälkeen kulkee enää vaan yöbussit. Niin mä luulen, että mä joudun kävelemään aika paljon ja tekee jotain bussivaihtoja. Mikä voi olla vähän vaikeeta, kun ei tunne kaupunkia eikä osaa esimerkiksi kieltä. Hauskentakin, kun olin asennoitunut silloin, että tämä menisi jossakin maan alla tämä metro, mutta tämä menikin maan päällä, tai tämä menikin tuollaisen sillan päällä. Tämä menikin rakkusia alas kadulle. Jotenkin ei ole yhtään realistista. Tosi. Se on tullut ihan hölmöltä, eikä ollakaan todelliselta. Kattokaa nyt. Vitsi, toi on massiivinen. Aivan niinku... Nyt joku märkää nurmikkoa, mutta... Nyt on pakko pysähtyä pienelle piknikille, vaikka ei mulla olekaan patonkia. Oi voi. On mulla sittenkin patonkia lentokoneesta. Oli sure. Niin pitäis olla vielä hattu semmonen baskerin päässä. Mietin, että onkohan tää semmonen paikka, mihin romanttiset pariisilaiset tulee puttailemaan. Ajaa autolla tohon noin Eiffeltornin juurelle ja siinä on saman tien romanttinen paikka. Auto etupenkillä keksittynä. Ja se vilkkuvalo olikin se, kai se niinku vilkkuu joka tasatunti, mutta nyt se näköjään sammu koko torni, niin se on tämmönen hiiltinyt runko enää jäljellä. Mulla on jotain ihan ok kuvia itsestäni, nyt on se eessä, mutta onneksi mä olin siis täällä nyt jo niinku puoli tuntia sitten, koska jos mä olisin nyt tullut, niin pikkunen pettymys olisi. Eli ihan hyvä tuuri tällä kertaa. Mä nyt kävelen vielä tän aukion toiseen päähän ja katoon, niin josko ne syttyy sillä väliin, mutta jos ei syty, niin enköhän mä lähde sitten kohta lentokonttaa kohti takaisin. Selvisi siis Eiffeltornille ja ihan turvallisesti, ihan oikeassa aikataulussa. Ja täytyy kyllä myöntää, että mä jonkun verran pelotti, etenkin tuossa ekassa junassa, kun se oli niin täynnä porukkaa ja niin kun mä jouduin niin kun vielä jäämään semmoiseen nurkkapaikkaan siellä. Ei mulla olisi ollut niin kun mitään mahdollisuuksia tehdä yhtään mitään, jos siihen olisi sattunut tulemaan vääränlainen porukka ympärille.
Mut nyt kun täällä on kulkenut, niin ei täällä oo sillä lailla niinku... Ei oo huolestuttanut ollenkaan. Enemmän mun huolestuttaa enemmän se, että mitä jos tulee jotain ongelmia sen lentokentän suhteen, koska mä kyllä ehdin sinne ihan hyvin. Mutta sitten on toinen kysymys se, että olisinko mä saanut poistua sieltä kentältä. Mä en näe mitään järkevää syytä, että miksi sieltä saisi poistua, mutta aina siihen on joku mahdollisuus olemassa. Mut nyt mä oon paikantunut sillä, että mulla on tossa kadun toisella puolella ensimmäinen bussipysäkki, mihin mun pitäisi mennä. Elikkä se on niinku tuolla. Ja yhteensä 3 bussia veis mut sitten lentokentälle. Nyt odotetaan ranskalaisissa liikennevaloissa. Oli pakko pysähtyä, kun täällä on tämmösiä niin ranskalaisen näköisiä kahviloita ja ravintola on tämmösiä siis niin ihania, missä on katokset ja tommoset... No, kattokaa. Kaikki lamput ja muut systeemit. Okei, elikkä aivan helpolla taidon päästä. Tästä nimittäin 2 metroa, ensin yksi toiselle asemalle ja sieltä 2 metro juna-asemalle ja sieltä bussilla lentokentälle. Mä tarvii yhden lipun. Mä tarvii yhden lipun ensin sinne juna-asemalle ja sit mun täytyy ostaa bussi erikseen. Run. Meillä olisi tullut vähän paniikki tossa, niin kun eiköhän näitte. Viimeinen juna lähtee, no se pitäisi lähteä minuutin päästä. Ja mä tossa yritin kuvata lipun ostamista oikein pitkän kaavan kautta. Sieltä se juna nyt tulee. Mä jään 9 pois. Sieltä pitäisi vielä vaihtaa 2 metroa. Just ajallaan tähänkin. Missä voiko olla, että on bussi tuolla? Ei oo se. Ykkösiä on 2 ainakin peräkkäin, 3. Excuse me. Hi. 1, 4, 3. Yes, 1, 4, 3, yeah. Left. Left. Left and okay. Right. Left and right. Yes. Okay. Thank you. Merci. You're welcome. Noni. Mä oon siis käyttänyt tämmöstä kuin Moovit, niinku appi. Ja tää niinku tää toimii Barcelonassa tosi hyvin ja mun mielestä tää on täälläkin toiminut ihan hyvin, mutta ei se ihan niinku osaa tää pysäkin niinku paikkaa neuvoa ihan täydellisesti. Mutta tossa oli tommosia vihreä heimoja, jotka neuvo. Eli tästä vasuriin ja sitten oikealle. Sitten pitäisi olla oikea pysäkki. Kuskilta pitäisi saada ostettua lippu. Se menee. 140 ja 143 menee kumpikin lentokentälle. Loistavaa. Kello on 10:02. Mä oon nytten bussissa matkalla lentokentälle. Ei ollut iso vaivan päässä tää lopulta. Tää on vähän erikoinen tää bussi, siis tää on aivan täynnä porukkaa. Ja sitten toi, kun ensinnäkin toi kuski pyysi erikoista rahasummaa multa. Ja musta tuntuu, se otti nyt jollakin tavalla vähän epävirallisen maksun multa. Sitten toinen erikoinen asia on se, että jos sattuu olemaan väärän värinen tai väärää sukupuolta, niin toi kuski näyttää jättävän pysäkille ajavan ohi. Ja tosta siis mistä tää bussi lähtikin, niin sieltäkin jäi varmaan 20 väärän väristä ihmistä pois. Että ei oo kyllä... Ei kannata kaikkien laskea niinku tän varaan, että pääsee bussilla. Aika surullista. No niin, takas kentällä. Kello on 4:25 ja 2:20 ei vielä ylimääräistä aikaa. Turvatarkastus meni ihan hyvin, ei ollut siinä mitään ongelmia. Ainut vaan, että on ihan hullu nälkä ja mä en hoksinut käydä syömässä missään, kun tulin tänne näin. Onneksi sain vaihdettua vaatteet puhtaisiin, tekee niin hyvää.
kaikkien toi reissu maksoi noin 20 ja mun mielestä kannatti tehdä. On nimittäin hyvä kokemus ja oikeesti ihan hullu siisti seikkailu tehdä tommoista siistiä. Päiväaikaan tämmönen koukkaus on varmasti paljon helpompi tehdä kuin tällä yöllä, koska silloin kulkee junat ja lisäksi saa vielä laukutkin tuonne säilytykseen. Mut mä kyllä ite varaisin enemmän aikaa ja lyhyemmällä ajalla en lähtisi liikkeelle. Ensi kerralla kun mä tuun Pariisiin, niin varaa ehkä semmonen 10 kertaa enemmän aikaa. Mut kiitos hei taas, kun oot jaksanut löytää itsesi tänne kanavalle ja katsoa videon loppuun asti. Nyt mä jatkan tästä näin kotia kohti ja lepäämään. Nähdään ensi kerralla. Moro!